mulle se ei, oli hyvä valinta, että mä lähdin lähihoitajaksi, koska se nyt tuntui ihan omalta alalta. Että jännitti ihan hirveästi. Sitten mä jo hain kerran sinne kouluun ja pääsin saman tien sisälle. Ja sitten mä miettisin, että en mä sittenkään uskalla. Ja perotin sen. Ja sitten sit mies vaan sanoi, sitten, että nyt se on semmoinen juttu, että oikeasti kun sä kerran sinne pääsit sisälle, niin nyt meet. Ja no, sitten mentiin takaisin koulun penkille ja tuli ensimmäinen vanhusyksikkö, missä mä olin töissä, niin sitten se kolahti ihan ensimmäisen kerran niin oikein kunnolla. Että tämä on se mun juttu ihan niin kuin lopullisesti. Anne Järvinen, lähihoitaja. Työskentelen tuollaisessa mainiokoti Katariina muistisairausyksikössä. Olen siellä ollut töissä siitä asti, kun valmistuin täältä lähihoitajakoulusta. No mulle se on niin tärkeää se, että sä saat niin kuin auttaa niitä ihmisiä, jotka on jo siellä niin kuin elämänsä loppupolulla ja monta kertaa ovat jo vähän niin kuin lähtötunnelmissa. Sä pystyt heille tuottaa iloa ja hyvää mieltä jollain pienilläkin teoilla päivässä. Niin tykkään työstä. No mä voin tosi paljon paremmin. Siis henkisesti sekä fyysisesti, että huomaa vaan niin kuin itsestä, että sitä on paljon vapautuneempi. Ja mies kotona on sanonut, että sä oot ihan eri ihminen, että sä oot paljon niin kuin iloisempi. Se, että nauttii siitä omasta työstään, niin se on niin kuin niin tärkeä osa sitä jaksamista. Aina kannattaa lähteä, jos on semmoinen olo, niin elämässä eteenpäin. Ei kannata jäädä jumittumaan sinne vanhaan, koska kyllä sitä pärjää. Vaikka kuinka viennittää, niin kyllä sitä vaan pärjää, kun ottaa itseään niskasta kiinni ja päättää tehdä asiat hyvin, niin kyllä pärjää. Mulla ei ainakaan yhtään ollut sellainen olo, että haluaisi takaisin vanhaa elämää. Mä oon tykännyt kyllä omastani. En mä enää osaisi kuvitella muuta. Enkä varmasti vaihda alaa uudestaan, että se on nyt mun juttu tämä. Tykkään. Olen. Mä tykkään. Nyt täytyy oikeasti myöntää, että tykkään työstäni. Ja tää piti tulla taas. Kyllä mä sellainen pölöpää on, että aina tää pitää tää itku tirahtaa.